Mites Teemu, siellä illoissa kysyttiin aika paljon tästä harmaasta ylityöstä. Miten se näkyy ja miten sille voisi tehdä? No, sehän on se yleisin kysymys, se mikä siellä nousi. Että meikä joka paikassa, missä me oltiin, niin mä kysyin, että kuinka monella on ehdotettu se tunti tunnista vaihto, ja kyllähän siellä niitä räpylöitä lähti nousemaan ylöspäin. Ja se on sitä harmaata ylityötä. Se on niin kuin hyvin kiteetettynä, se on juuri sitä harmaata ylityötä. Mm. Eli siinä on se, että jos sä oot tehnyt ylityötä jonain päivänä, kello 16 vaikka ollut työvuoro, ja sä teet kello 17 asti töitä, niin siinähän on tunti tullut suoraan ylityötä, mikä pitäisi sitten korottua 50%, eli sitten pitäisi saada se 1,5 tuntia. Ja siinä kohtaa sitten se esimies ehdottaa, että hei, ota ensi perjantaina 1 tunti pois, ja jos sä suostut siihen, niin sitä ylityötä ei synny. Tai sitten niitä merkataan sinne jonnekin epämääräiseen vihkoon. Mm. Joo, näitä vihkoja tuntuu olevan ainakin liikenteessä näissä killoissa, jäsenet kertoo, että tunnin ylitykset pannaan vihkoon ja sitten toisena päivänä se tunti otetaan pois ja niin ei saisi tehdä. Ei, se on soti siis kaikkea työaikakirjanpitoakin vastaan, että sellaista ei vaan pidä suostua. Ja sehän on vähän niin kuin meidän jokaisen niin kuin henkilökohtainen. Eli toi suostuminen siihen on siis henkilökohtaista tällaista sopimusoikeutta. Mm. Eli esimies ehdottaa sinä suostut, niin tähän on tavallaan sopinut sen asian. Mutta siihen ei tarvitse suostua. Sehän tässä on se pointti. Mm. Eli KVTSissäkin sanotaan suoraan, että ylityö ei ole perusteltu syy muuttaa työvuoroluetteloa, niin silloin sun ei tarvitse sitä muuttaa. Ja jos me kaikki nyt alettaisiin tsemppaamaan, me kaikilta löytyisi se rohkeus siihen, että me ei enää suostuta, niin kyllä ne kohta lopettaa ne esimiehet sen ehdottamisen. Ja se on niin kuin just, että me ei täältä liitosta voida mitään muuta kuin opastaa, ohjata ja rohkaista. Ja sen jälkeen jokaisen pitäisi henkilökohtaisesti olla niin rohkea ja sanoa, että ei. Hmm. Niinpä. Kaikkein varmaan kuumottavin aihe, mikä sinne sun tontille menee ammatilliseen edunvalvontaan, on ollut tämä mitoitus. Miten se nyt menee? Siitä on tullut lakimuutoksiin, mutta mihin asioihin pitää? Että paljonko niitä lapsia oikeasti saa olla per hoitaja? Joo, eli näitä kysymyksiä tosiaan tuli aika paljon illoissa. Ja ihan nyrkkisääntö on se, että alle 3-vuotiailla lapsia voi olla 4 yhdellä koulutetulla kasvattajalla. Ja sitten yli 3-vuotiaita voi olla 7-8 yhdellä koulutetulla kasvattajalla. Missä se määrä tulee, se 7-8? No se riippuu kunnasta. Kun kunnat saa itse päättää, että mikä heidän ryhmäkoko jatkossa on. Et se voi olla se 7 lasta yhdellä koulutetulla tai sitten se 8 lasta, et riippuen kunnasta. Mitä sitten nämä esikouluryhmät? Et siellähän oli, että voi olla 13, mutta mitä sitten kun se esikoulu loppuu, niin voiko edelleen olla 13 per kasvattaja? Joo, se riippuu nyt siitä lapsen niin kuin hoitoajasta. Et se maksuton esiopetus, jos lapsi on vaan sen 4 tunnin ajan, niin silloin voi olla 13 lasta yhdellä koulutetulla kasvattajalla. Mutta jos lapsi tarvitsee sen aamu- ja iltapäivähoidon, että se on koko päivän siellä hoidossa, niin silloin se on 1 kasvattaja ja hänellä voi olla 7-8 lasta. Että se on sitten niinku tavallinen päivähoidon mitoitus silloin. Ja sittenhän on tällainen hetkellinen ylitys, eli periaatteessa 1 päivän ajaksi voidaan ylittää se mitoitus. Mm. Mutta miten jos se mitoitus paukkuu joka päivä yli? Mm. Niin mitä meidän jäsen kannattaa siinä tilanteessa ruveta tekemään? Mm. No kannattaa alkaa pitää ihan omaa kirjanpitoa siitä, että mikä se lasten määrä on ihan päivittäin, että paljonko lapsi on 8 aamulla, 10, 12, 2 ja 4, ja paljonko silloin on myös kasvattajien paikalla. Että sitten saa ihan niin kuin tuntikirjanpidon siitä, että mikä se todellisuus on, ja seurata vaikka viikon ajan, niin silloin itsekin näkee sen, että missä kohtaa ylityksiä tapahtuu, ja vaikuttaako se jotenkin tähän meidän arkeen, että joudutaanko me jotain retkiä vaikka perumaan sen takia. Eli silloin voidaan osoittaa, että tämä laatu kärsii, koska meillä on liikaa lapsia suhteessa kasvattajiin. Ja totta kai sitten kysyy ensimmäisenä omalta esimieheltä, että hei, nyt nämä mitoitukset menee koko ajan yli, että mistä tämä johtuu ja mitä tälle voitaisiin tehdä. Mitä sitten, jos esimies ei kuuntele, niin mikä on sitten seuraava askel? Joo, no sitten kannattaa tosiaan siellä työyhteisössä ensin puhua, että onko muut samaa mieltä, että tämä on meillä ongelma ja tähän pitää puuttua. Ja sitten ottaa yhteyttä sinne omaan luottamusmieheen, selvittää, että kuka on oma luottamusmies, ottaa yhteyttä ammattiosastoon ja sitä kautta lähteä kysymään. Ja sitten luottamusmiehen kanssa lähteä kyselemään ja viemään asiaa eteenpäin, että meillä mitoitukset paukkuu koko ajan, että me tarvitaan apua täällä, että lähdetään tätä asiaa selvittelemään.
mutta kuitenkin se on sellainen tilanne, mihin pitää ehdottomasti puuttua. Joo, koska lasten turvallisuus ei saa vaarantua ja se on se ensisijainen tehtävä, että jokaisella lapsella pitää olla turvallinen päivä siellä varhaiskasvatuksessa. Ja jos ne mitoitukset jatkuvasti siellä paukkuu, niin ei se turvallisuuskaan silloin ole kovin hyvissä käsissä. Aivan.